Tsekki. 5 DL. On ihan hyvä petti. Yritetään nyt saada tää 40 DL vaikka 300 DL, niin sitten on vähän parempi jatkaa huomenna. 19. Stand down. Mitä vittua. Euro 11. Kymppi. Vähentää riski, mutta tupla. No jes. Näin tuplataan. 2-1. Voitis mä tän? Joo, voitin. Toista. Hit. Toista. Stand. 2-1 taas. Bläkäri. 6. Hit. 16. Stand. Yes. 110 petti, niin saadaan vähän nopeammin sitä dieliä. 13. Hit. 19. Stand. Yes. 12. Hit. No. Tää vaikka 3 vielä. 20 stand. Sitten muuten splitata. 20 stand. Yritetään vielä vaikka 1. Nyt on paska. 17. Joo. Tästä tulee kannattaa. Noin kameraa. Noin. Nää vetää chicken. Niin. Tää 3 on hyvä. Ne vedetään kai sille, eikö se ole hyvä ottaa? Vittu. Joo, nyt ei kyllä näytä mediumin. Vittu. Mulla on sellainen tunne, että kun sen seuraavan, niin vedetään nyt tästä cash outtia, vedetään tämä hardi. Ei. Tuota 7 olisi kyllä ihan vittuna. En mä tiedä. Mä oon pillu, mä en nyt uskalla vetää. Mutta mä mainitsin, millä vetillä mä ois vetänyt. Tää 3. Tää 4, 9, 5 miinulla. Tehdään tosta niinku. Tästä noin. Oi saatana. Tästä meni sitten joku tollaan. Mitä vittu. Okei, mikä kulma? Toi kulma. Nyt se onnistuu. Mitä vittua? Saadaan joku tommonen kulma tehtyä. Ja mitä vittua? 2 vielä. No niin, jes. Tuosta vielä 1. En mä kyllä viitti vetätä noin vähän. No se niin mukaan tai. En mä kyllä tiedä. Tois 5.5.
Cash out ilmaisin muutenkin kuffin. Nyt tuntuu, että nyt pommeilu yhtään. Tää yksi tommonen viiva tosta. Uusi yritys vetää tosta. Kuvan 2x. Sitten onhan te silmät. Ja nenä. Noin. Onko siitä vielä tollanen tuohon? Corner signal. Nice. Ei hätää. Joo, uskaltaako vielä vetää? Mennään se 2 tosta. Ja 1. Joo, ei tää enää on tällä kertaa. 5 padoksella. Tästä aika easy, onks easy hyvä? Okei. Tästä mennä päähän asti. Melkein päästään kyllä. Saan tätä laittaa. Siis tupla revele tosta. Tuun. Okei, tää ei päästä. Tää mennä. 1, 2, 3. 1, 3. Tosta ois saanut niin helpot oskan, jos mä olisin käsautanut. Lumen prediktää. Se on tossa se juttu. Niin me mennään tohon. On tossa. Tai tuolla. Niin me mennään tohon. Se on tossa. Mennään tonne. Se on tossa taas. Tai tossa. Niin me mennään tonne. Tää pakottaa, että mä painan sitä tota, niin mä painan tota. Se on tossa. Mä painan tota. Se on tossa. Mä painan tota. Se on uskomas näissä, mä painan tota. Se on tossa. Painan tota. Okei, nyt please. Please. Muista tää. Painan tossa, niin painan tota. Pääsen tän vielä. Tiesit soi tossa. Boom, boom, boom. Se luulee, että mä pistän ton ja mä pistän ton. Okei, osta. Mitä vittu? Oli hyvin prediktittu. Menee tästä. Se on vaan vetä suoraan tälleen. Tosta, boom, boom, boom. Okei. Boom, boom, boom. Boom.
nyt ihan sellaista, että mä prediktaan. Se on tossa, niin mennään tonne. Se on tossa. Mennään taas tohon. Se on tossa tai tossa, niin mennään tonne. Okei. Taisipä nyt päähän asti tuolla. Näin, mennään tosta vaan suoraan keskeltä läpi. Ei, se on tossa. Taas. Okei, vedetään. Se toimii samalle tohon. Sitten loppu mennään tota. Joo, vittu. Okei, vedetään tätä. Fuck. Tois mennyt läpi. Okei. Toi mennään. Viereen jos mennään. Nyt mennään tää. Ei mennä sekään. Miten voi ohina mennä tuohon? Pääsen tän vielä läpi kuule, kun mä kaadan näitä omasta nalkkaa. Vittu. Me ollaan voitettu tää peli. Tää yksi medium vielä. Tää me päästään myös läpi just tää 1/3 chanssi saada. Tuun. Mä en usko. Otettiin sit iisit. Musta tuntuu kyllä, oltais me taidettiin olla nyt profiitilla. Ja takaisin sekuntia.